loppua jaetaan palkinnot kakkosluokille tuohon kilpailuun. Tosiaan ykkösluokkalaiset ovat vielä radalla, niin annetaan rauhassa kisata. Ja sitten palkinnot tässä syksyn päälle, kun sitä aikaa vai niin. Ja siellä radalla tuossa menossa ykkösen Oikarisen Janne Torjonkin, eli Roskattiikkinen Karjula ja valmistaa tuolla Mikaela ja Nelsoni sekä Kati ja Nemi. Koska aukassa on kivi uusi Kannenemään, yhdellä viihtynyt. Ja kaikki on tullut kuulemaan huomisen rinnan koiraharrastajien harjakaisiin. Menikö se näin? Ja juomista tulee ja syömistä.